Tiesitkö sä, että yrteillä on aika paljon terveysvaikutuksia ja niissä on myös paljon vitamiineja? Meidän nettisivuilta löytyy ainakin aika paljon tietoa vitamiineista ja muualta sä voit etsiä tietoa myöskin terveysväittämistä. Esimerkiksi minttu on tosi hyvä vatsalle ja basilikalla on paljon antioksidanttisia vaikutuksia. Ja siitä mulla tulikin mieleen, että sä voit näillä yrteillä vaikka perustaa itsellesi yrttiapteekin omalle terassille tai takapihalle ja käydä sieltä aina napsimassa näitä luonnon vitamiineja, kun tulee sellainen olo. Tietysti me ei ruveta näillä yrteillä parantamaan mitään, mutta näillä me voidaan ehkä edesauttaa meidän terveyttä. Ja ainakin tosi mielenkiintoinen harrastus siitä tulee. Jos sulla on ollut kesä ihan hirveän kiireinen ja vasta nyt tulee sellainen hetki, että kerkisit tehdä vähän pihahommia ja miettiä mitä laittaisi, niin oikeasti näistä valmiista yrteistä, näissä on hyvät juuret, näistä ehtii ihan mainiosti vielä istuttamaan itselleen yrttitarhan. Ei muuta kuin istuttamaan.